Aleksi on räjähdysherkässä tilanteessa. Venäjän tavoitteesta ei tullut kukaan saavan selkoa. Suomen suhteet itäiseen naapuriin ovat viimeaikaisten tapahtumien takia kiristyneet. Tästä keskustelivat neljän puolueen EU-vaaliehdokkaat elinkeinoelämän valtuuskunnan Evan järjestämässä tilaisuudessa. En näe Venäjää turvallisuuspoliittisena uhkana Suomelle. Suurin uhka meille on Venäjän talouskasvun hiipuminen. Jos Venäjän talous laskee 3%, se iskee meidän bruttokansantuotteeseen noin 0,5%. Venäjä on tietysti Suomen pysyvä naapuri ja meidän on pitänyt oppia elämään Venäjän kanssa.